Joo, eli mä heräsin just kello jotain 11, olettaisin. Ja siis musta tuntuu, että mä oon nukkunut, siis menin eilen aamulla aamupalalle. Ja siis mä en tiedä, jotenkin tää Limingan tunnelma on semmonen, siis täällä on semmonen ilmapiiri koko ajan, että siis mua väsyttää koko ajan, siis se jotenkin, täällä on niin raukeeta ja rauhallista, että väsyttää he tosi helposti, tosi paljon. Mä en koskaan nukkunut näin hyvin kuin täällä. Ja siis tosiaan mä menin eilen aamulla aamupalalle ja sen jälkeen mä menin taas nukkumaan. Ja mä heräsin tänään 11. Et ilmeisesti mä oon siis nukkunut koko eilisen päivän yli. Ja se on kauhean hyvä. Et en mä tiedä, onko mä tullut kipeäksi vai mistä on kyse. Et mä en niinku ollenkaan, siis mulla ei ole mitään muuta muistikuvaa, että mä olisin nukkunut eilen. Ja se vähän huolestuttaa mua, koska no, se ei ole ok. Mut no, mä koitan pysyä hereillä ja kuvata näitä päiväkirjoja tässä niinku joka päivä. Vielä edelleen. Koitan olla nukkumatta. Saattaa tulla tollasia käppejä niinku eilen. Mutta se johtuu vaan siitä, että mä en oo sitten niinku herännyt päivällä, että mä oon vaan sen tukkunut. Joo. Joululoma lähestyy. Mietin, että mitenköhän mä nyt sitten teen niiden joululomalla olevien jaksojen kanssa. Koska muistin tosi just, että niin joululomahan alkaa, joten mä en oo täällä kuvaamassa sitten silloin. Mutta katsotaan. Katsotaan miten etenee. Ei voi aina tietää. Huomenna on uusi päivä. Sellaista. Jatkuu.